Tervehdys. Mä olen Ali tulevasta Valonkylästä, mutta haluan kertoa teille tällaisesta projektista kuin Uuden maailman akatemia. Eli sen on tarkoitus olla uuden Suomen tavallaan uusi koulutusjärjestelmä. Tämä vanha saa jäädä unholaan, me luodaan kokonaan uudet systeemit. Uuden maailman akatemiasta tulee tämmöinen kasvualusta, joka tukee ihmisiä siirtymään vanhasta elämästä, vanhasta maailmasta, ekotietoisuudesta sinne korkeampaan tietoisuuteen, uuteen elämään, uuteen maailmaan. Ja se on mun tarkoitus olla yhteisöjen yhteinen projekti. Ei minkään yksittäisen tahon eikä henkilön, vaan kaikkien niiden, jotka haluaa oppimisen ja koulutuksen avulla rakentaa uutta Suomen, uutta yhteiskuntaa. Niin ootte sinne tervetulleita. Meillä on Telegram-ryhmä, jossa on tällä hetkellä noin 60 ihmistä. Tämä on tosiaan perustettu nyt toukokuussa vasta, ihan tuore ilmiö. Ja se on tarkoitus niin toimia aluksi verkostona, tai oikeastaan verkosto on niin se perusta siinä. Ja siihen voi tulla olemassa olevilla koulutuksilla tai sitten kehittää uusia juttuja. Kiitos.